84 vai 83. Pitää katsoa paperista, en nyt muista ihan kuluu. Elikkä Volvo PM2654. Nelivetoinen turboahdi Volvon TT60. Synkronometun vaihdelaatikko ja ilmastointi on, ei vaan toimi, ei ole koitettu täyttää. Kenties vaikka ruppeet pelaamaan mulle aineet. En tiedä. Joko minä sanoin, että on ollut vuodesta 2006. Ei oo reuhattu sittiä pyritettyjä. Joskus jääkärviä on. Ihan on maalailematon alkuperäisessä maalissa. Tämmönen on täällä konttori. Joskus koettu asiat. Katkistuu videoni. Tämmönen. Semmoset on tunnit siinä ja lämmin. Tuossa vähän ehdotuksessa sanomista, mutta muutenhan tämä on ikäiseksi se on isossa kunnossa. Siivolla pieru. Pellolle tuo haluaisi. Nättimaisema tämmönen kesäkuun alkuja. Niityt viedettä. No. Pykeltäminen on semmonen taiteen laji tällä. Nytkin on aika turhaa. Mikä on vaihtovaihtossa on lähinnä sitten kyllä käyttäjien liikkeelle lähtiessä suuntaan vaihtoessa. Muuten se menee ihan parhaiten niin raakana. Penkki kitissä ja ilman istumassa. Se on paljon kuvausta niin yllättävän hankala. Meillä käydä tässä. Nyt on ajettu pikkuinen akulla taas lenkkiä. Velit kiertää koneessa, niin ihan takaisin pilttuus. On se vaatiotani nostalgiaa. Tämmöisellä minäkin silloin, tässä oli 2105 valmetti, millä aloitin työuraani 98, 99, 98. Aina kun vaan raakuja laitteita ollut siihen aikaan. Tässä on ollut ilmastoitu ja semmoista, niin tää on ihan siisti työkone ollut silloin. Ja on tietysti vieläkin. Ei varmaan. Kyllä kai täällä vielä tekis vaikka mitään. Ei vaan raaskin. Vaikka pyöritellään ehkä väjätelty, mutta tuolla on vielä ohjeet, että ruotsiksi tosin. Kylmällä käynnistäessä, niin mulla pitäisi korttia. Voidaan
ne sammutusten 60 sekuntia tyhjäkäännös. Puolet tukki on täysin tämä alle 100 tuntia. Vähän päälle 4000 kaikki öljyt ja suodattimet ja muut tarkastelut oli liikkeessä tähän tehty ja suodatin sarja taittaa vielä olla jemmassa yksi kanssa. Vähän semmoista niinku rekkamistunnelmaa, kun tuommoinen namis kaikki puukas semmoista. Sen verran kivyyttä ajua oli, että eiköhän me saa muuten tämän. Semmoinen se on. Siinä on painojakki jonkun verran. Paljonko liian? 12 annata linttiä. Tuossa en tiedä paljon painaa. Lukisiko tulee jossain? Enpä tiedä. Ruutumaski. Niin kuin kaikissa kunnon valokoissa kuuluu olla. Se on näin. Rauha, miten se piäskö sitten tulee käkikukku. Niin kukku. En tiedä kuuluuko tähän, mutta minä ainakin kuulen. Se oli käki. Pitäisikö näitä kalustoesittelyitä tehdä vähän muutakin? Tässä olisi kaikenlaista omia romuja ja isän laitteita, harrastelaitteita. Laittakaa kommenttia. Pikku tiiseri tuosta. Joo, nyt ilta hommille tästä ja nukkumaan. Huomenna onkin kesäkuun 4. päivä. Työpäivä. Ei mitään, pallailla se oli semmonen traktorilla eilu video se.